Moi kaikille, mä pelaan Pokemon Gota. Eli nyt kello on suurin piirtein, että pieni, kello on 7:30 ja menee nyt tuohon isoampiin kunnistoon. Tässä on 2 lurea. Ja mua kiinnostaa vähän se noi luret. Mä oon niin tämmönen, lurehamstraaja. Tässä löytyy Rattata ja Pidgey, en mä katso mitä isommin, mitä paremmista, isommin paska. Otat ne 2 vitun pokepalloa saada. Ja mua kiinnostaa paljon saada mitä heittoa. Mä yritän nyt kahta, koska Lurelta mä löydän paljon parempia. Sillä on 10-levonen, kohta 11. Ja mä voin saada tänään myös valmiiksi mun rakkaan 10 kilometrin munan. Vittu, jos satsataan Rattata. Ei vittu. Kiinnostakaan. Mulla on vittu 2-4 pokepalloa. Viimeksi mä otin, meillä sen vitun saatana Rattatan, mulla oli vittu 30 seipänä, kun mä olin 40 saatana pokepalloa. Senkin mä tulisin turhiin rauseihin ja saidakkeja, joka löytyy meidän koulupihalta. Ei jumala, se väärinkäsitys. Vasta video. Tää on intro, se on kyllä tässä kohdalla. Sen pitäis olla tossa noin. Nope, ei löydy. Mutta heittää tuolla noin lulet. Mä oon luleita ja myös meidän koululla joka aamu. Eli tulkaa Itä-Käksyn peruskouluun Helsinkiin. Itäkeskus. Joka on Helsingin, eli Suomen pääkaupungin Helsingin ja Helsingin pääosakunta Itäkeskus. Ja siellä on Itä-Käksyn peruskoulu. Mikä voisi katsoa, siellä on joka aamu luleet. Aika kouluaamu. Tai mikään muu semmonen 16-vuotias on tullut Tukimeidän koululle kattoo ja saada lureen tappamaan. Koirakkia, tehdekkuulia, ei löydy kultakkia, Magikarppia, Piti, mitä on hyvä Piti, niin otan sen. Ei oo. Mun paras Pidgey on joku. Paras Pidgey on... Eli en tule vakaa kertomaan niin kuin minun nimi on Rikumoinen. Mutta pelejä lähdemme ketikeinet ja vittu Pidgey! Vitun Pidgey! Ellei voi sanoin älkää ikinä kertoko jos olette YouTubesta ja älkää ikinä kertoko teidän omaa henkilöisyyttenne kotiosallaiset sähköpostit. Jotkut oikeasti katsovat, mutta joillakin olisi General Tony. Sen oikea nimi ei ole Tony. Eri. Ihan eri. Olkaa tyytyväisiä siihen, mikä teidän nimi on. Älkää voitteko minkään vaikka. Ronaldo. Pyöriskentää sitten. Ja luulet on tuolla.
se Helsingissä. Spiro! Se on siellä. Mä lupaan, että siellä. 1, 2. Mä haluan pikkusen huolen. No hyvä se. Siltikin ton Spiroun enää 28 Spiro Candy, niin mä saan sen semmoinen 2 lurea. Oli tässä mitään, mutta ei mitään Pokemoneja. Mulla saa taata sinne Pokemoneja. Ja mä asun tässä itse asiassa lähellä. Hyvin lähellä. Tässä on ensimmäisen videoa. Myllypurossa on myllypurolla. Sen löytyy kovasti ja näin kuinka mennä sinne vanhuustalolle. Se löytyy kovasti. Aika intervjuussa te löydät sitä. Se on aika vaikea löydää. Sellainen oli. Älä usko. Täällä oli juuri pari minuuttia sitten lue. Missä ne luet on nyt?
on X. Se oli vaan 2 kilometrin tai 5. Ja pistää tuohon 2 kilometrin, kun mä oon nähnyt. Se oli 2 kilometrin. No. Siellä on miten saatavaa. Tein et minne. Kasperi. Eli 1 kilometri enää. Mä 10 kilometriä ollaan valmiiksi. Mä oon pöytäriin helvetisti kasvattu. Synksin taas niinku viime kerralla. En tiedä video. Kauheeta. Vittu sellainen puolitellen hyperkuva. Mä en edes vittu voittaa sitä edes. Vittu mun kaikilla tykkää. Ei ratata. Tässä on napolitun vasta. Keitetään suoraan, koska mä en vittu halua ratata mitään tehdä. Mulla on helvetin hyvä rasperi. Ja vasta nyt sitten. Rasperi. Mulla on 38 rasperia. 3 rasperia. Se viihdyy karvaa. 3 rasperia. Se on kriis. Se ei puoli vielä kerran. Nope. Paskaa tämä ratata pitää tämä. No. Mulla on venumat 13 CP. Kohta mulla on 10 niitä kendejä. Eli tarvitaan enää korsiapakin. Sitten ratotan kendejä. Siis mulla on nyt 6. Mä en pitää paljon ratasta. Mut kun ratikeitto on, niin mä keitän sen siihen, koska mulla on nyt kohta 4 ratikeittiä. Mä muuten Crowley tulee myös. Kohta mä alan lopettele, kun mulla on kohta vähän syönyt. Voi vittu, mitä Trumper saa tääkin Browsia. Mä en tiedä miksi mä oon käyttänyt niin paljon Browsia. Sitten tossa, ratata. Nyt on se itse käsin, en Trumpersaa. Itse näet ihan ite. Tässä tulee näin ratikeitti vielä. Tässä tulee ratikeitti. Ei, se on ratikeitti. Tässä on myös yhden ratikeitti. Tässä on paska CP. 392. Shit, son, se on mun paras. Shit. Mitä vittua se tekee? Ei, Hyperfang. Come on. Niin hyvä CP. Mutta niin paskat jutut. Mikä tyyppi se oli? Pitsi. Turhauhin nopeasti. Pitsi jättiin vielä. Tää mun aina kehittää tän jälkeen. Mulla oli 14 minuuttia täynnä. Pelaan 14 minuuttia täyteen. Sen jälkeen pelaan tää 15. Nyt löytyy Horsea, parasta ratata ja tämä 11-levonen paras ratikeita on paska ratikeita. Paurattaa hyvä.
niin kuin näyttää, en tykkää yhtään. Missä on mun vitun paskat nää? Eli pikkei. Olisi hyvä viidille, mutta en mä halua tuossa transfersaa. Mä haluan katsoa miten paljon taatte PT Otin kehittäminen tulisi Otiksi. Mulla ei ole sitä vielä. Paskat vähän vitusti. 24. Kotkittu 25. Mulla on Weedle Katterpaita. Mä en tarkoita sitä Katterpaita. Mulla on jo The Gathering. Nyt vähän vitusti kun sai sun paskat Venonatit ja mikä toi onkaan toi Itiksen Maverti Oulussa. Se on talo, eli siellä voi tehdä vuokraa, se on kallista. Joskus toista mä esitän varmaan Helsingin keskustaa vähän, mutta se on moro.